Moikka kaverit, täällä Ismail ja tänään Suuriruuat 3. On tällainen syö nyt näitä. Taas täällä on, tällä kertaa on vain jälkiruokia. Tällaisia. Syö. Eka. Tämä. Ihan oikeastaan ei ole yhtään hyvä. Sitten on tämä, tällainen keltainen. Hyi hitsi. Ei. Tää tämmönen vihreä. Täällä on varmaan joku väripäivä, kun vihreä ja musta ja keltainen. No. On tää hyvä. Ihan selvä. Joo. On tää aika hyvä. Niin. Tykätkää video. Tilatkaa kanava. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!